No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me haettiin Eminemin paikkaa. Katsokaa, tämän voi avata ja sitten tän sisässä. Close. Kiinni. Kato, nyt siitä pääsee läpi. What? Mä just löysin tän. Sitten mä katselin päätaloteisiin, mutta keksitään. Missä se Emi on? Emi! Nyt me lähetään täältä. Emi on kännissä. Tuu, mä lähden ainakin Eminin kanssa täältä vetämään. Tässä tänne yksin vaihtaa. Täällä on taas kerran ihmiselle. Niin se on uusi epi. Se on uusi semmonen defaultti. Heikka, hei hei! David, et sä just jättänyt mua? Jäti. Niin. Escape numero 50 miljoonaa. Mä otan sua täällä Emin kanssa ihan just. En mä vittu pääse täältä pois. Emi! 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 Vanha kunnon Emi. Me tullaan ihan just, mun pitää vaan vähän etsiä hiiliä. Vittu kun tuntuu siltä, että sä kyrpävyöt. Henkka ei videossa sanota tuolleen. Ei kun siis ei mitään, tuntuu että kassit räjähtää. Eikä myöskään Henkka No tuntuu, että alapää vähän on räjähtää. No niin, jo tolleen saa sanoa. Pippeli on tulossa ja kivekset suunaamassa. Eli se nyt sulla vittu meni pelissä. Henkka, lähet sä sieltä ihan just? Ei minä lähdin tässä. Tuu Emi! Emi kyyti! Ai sä ootkin Henkka, missä Emi on? Emi! Nyt kyyti sieltä! Läski! Lottu. Noniin, Henkkakin kyytii siitä. What do Peppa Pig want? What a bit of what's so we? Älä Henkka koko ajan nyt teet tolleen. Emi nyt jäi? Emiä voi jättää tänne. Ai. Hyvä Emi. Ota vaan minikanaa. Mitä? Kuulet sä vittu? Joo. Aika bängäi. Ui me kuolin pammuun. Heikka, mitä sä teet? Kuolin vahingossa. Miksi sä hyppäsit? Reloaded in the button blaster. Ja miksi Henkka laitoit tohon tommosen? Miksi sä laitoit tohon markkeri? Laitatko sä sen pois? Ei täällä vettää joku muu. Se menee Emin luokse. Emi pitää saada turvaa. Emi pitää saada turvaa. Emi pitää saada turvaa. Emi! Emi! Noni Emi. Emi turvassa. Kaikki kunnossa. Oi. Henkka, tuolta takaa! Henkka, tuolta toiselta puoleltakin tulee vihuja. Joka suunnasta tulee vihuja. Emi! Tänne Emi! Emi alas! Alas! Emi, ei! Hei Emi! Emi! Emi ei tottele yhtään. David lähetään riftistä. Riftistä? David lähetään. Se ei oo rift. Henkka, et kuole. Henkka! Takas tänne! Se on... David, mä tuun kohta.
Voi homo jahtaa. Voiko sä just vaan tulla auttamaan? Saatko sä mitään auttaminen on? Nyt kun Emilie on nyt lähtenyt tästä. Vauhtia! Ui! Vauhtia, voi. Ja mä poistan Folkin tänne koskaan. Baby! No me kolkkaa sit koulussa. Tuutaan te auttamaan tätä vaan soukankivet. Vittu me tuu auttamaan sinä vituja! Oot se ihan käynnissä? Olisit sä silti saanut mut tekemään. No ai revaattua vittu. Jaa. No alkoi kai mennä kuolemaan. Ei oo muuta kanssa kuolema. Se on sun vastuulla. Se on Damieni. Mä laitan sen Damienin vastuulle. Mä otan sen Eminemin vastuulle, kun se meni kuolemaan ekana. Vittu tää on hyvä ase. Laitetaan Eminemin syylle, jos se... Laitetaan se Emin syylle, jos tää me hävitään. Kun se meni kuolemaan aikaan, mä ainakin laitan sen Emin syylle. Tajutko nyt Henkka, se on Emin syytä, jos me hävitään. Ei minun. Se on nyt Emin syytä. Drop. Reset, baby. Heikka, sovitaanko, että tää on Emin syytä, jos sä hävit? En kummankaan ei tarvii kärsiä, vaan Eminem. Bam. Emi meni kuolee eka, joten tää on Emin syytä. Me murhasin nää vihut. Jee! Mulla tulee 15 sekkaa myöhässä. Sovitaanko, että jos sä kohtaa häviät, niin se on Emin syytä. Eminemin syytä. Se eka kuoli. Uhrata mun henki. Uhraa. Se on aina huono ajatus. Kortissa. Mutta tää ei oo kortti. Tää on fortti. Minä vedän eka... Ota mun kortti. Tää on fortti. Henkka, pelaksa korttia? Oh no, Henkka on bodypop. Pada sweet to popular. Pada sweet to popular. Everybody sweet to popular. Henkka, onko sä käynyt kattoo mun uusimman shortin? Cool for you. Minkä? Uusimman shortin. Ups, väärä. Jääp! Uusi. Et sä et oo varmaan sun liittoa. Häh? Sä et saa varmaan sun liittoa. Naha, oota. Pam.
Niin. Niin. Dave, me menen nyt puskemaan. Hei hei. Hei hei. Miksi? No mä muutan ton clip myöhemmin. Cliosta pois. Ai täällä on jotkut gate. Mitä? No miksi? Kultainen hanska. Pakol! Wallowen malamen me. Bon, maya so bon. Wo, maya mama. Wo, mama. Where is she? Tuolla on vihuja. Ei, mennään puskemaan. Mene. Mulla on minigun ja menpeitä. Syö. Täällä jossain oli vihuja. Syö. Suoraan. Everybody's every reason when we alone. Hehehe, haluatko hunting graphics? Kato taas! Taas! Suisworld. Tää on jo uusi default skini. Niinhän. Koko servo on täynnä defaultteja, uusia default skinejä. Vittu se oli palli. Ja mä kuolin kun se oli ikkuna, kun se tappui justiinsa siinä ikkunalla juus. Turha sen on vihuun. Mä slide-kikkasin sen vahingossa stormi. Tonne tosta vesiputtauksesta alas. Sillä on pari myyttistä näitä. Moro. Moi! Rouski. Älä sano, että täällä on taas näitä typeriä tyyppejä. Älä aispaisi. Henkka, vedä nyt jotain. Hehehehehenkka. Ei tarvii auttaa. Vedä vaan pitää. Löydä nyt jotain. Vaan. Miksi sulla on David vaihtia? Häh? Siis miten se kuolet taas? Heti kun me riivitaan, se heti kuolet.
semmosia. Tiedätkö sä mitä mä koitin tuossa tilanteessa? Joo, tuossa Henkka tuli vaan mainos. Kun ite oot niin. En mä jaksanut pelaa kunnolla. Ja Henkka joka matsissa, ei, tää ei mitään syyttää muuta kuin itteensä voisit syyttää välillä. Koska tää johtuu ihan susta. Mä syytän Emi, että mä en syytä kumpaakaan meistä. Mä syytän Eminemiä, koska se meni kuolemaan ekana ja sitten, niin, Eminem voimat. Pidetään tää päivä. Tää mun korva ei enää kohta kuule, kun tää on niin kova ääni tossa. Tulee kun mä koitan ladata. Mihin mennään? Duck Pound. Hei. Spagetti. Lesentti. Tuo, mikä en muista nimeä. Salt Springs. Minä syytän tosta äskeisestä pelistä Eminemiä. Henkka syyttäkö ketä tahansa, joka mua ei kiinnosta. Eminem on syypää. Elikkä Emi. Emiä kanssa syyttää kaikesta. Onko sä ikinä nähnyt näin paljon porukkaa täällä? Ne murhasin sen. Otas vähän smallas. Saat tosta tommosen. Okei, mä oon sitten aika hyvä siinä. Mä pääsen ekaa kertaa käyttää tällä sisonilla tätä nilminkaan niin. Tai no ei kyllä ihan ekaa kertaa, mutta... Punaikusta tuli. Pelin yksi paikka. Anna haulikon onneksi. Ja kohta. On pakko olla. No niin, mä en voi enää ampua haulikolla.
No kun ei, mullakin on niin vähän haulikoammuksia. Niin mä voin... Ota tosta vaikka muutama. Koita olla säästeliäs. Ota tosta vähän lisää haulikkoammoa tos 15. Mulla on jo kultainen charge-sotka. Joo. Mulla on jo legendaari charge-sotka. Ja me tarvii muuta. Ja sitten tän drum gun. Snoop Dogg drum gun. Magic. We are so when we come on. Miksi kukaan ei oo käynyt hakemassa sitä kättykovinelin paikkaa? Olisi kyllä tästä voinut ottaa omaa auton. Ihan tämä. Nyt ei kaja! En mä tiiä. Batman! Aja nyt! Aja nyt! Tää vois ajaa vähän. Tää auto vois ajaa vähän itse. Nyt jätetään tää auto, kun tuolla ei pysty ajamaan yhtä. Mitä? Ai ihme. Täällä on aika paljon tiakoa. Mä tuun auttamaan! Terve Kai! Onks nää nyt kaikki meidän puolella täällä? Henkka siis... Eikö sulla oo Snoop Doggikin? Ei, mä sitä No, oh shit. Uusi auto. Mine. ei voi hakea vauhtia. No. Hyvä idea. No ja sitten David Moon. Joo, mä sain sen yhden toisen vautin, niin sä saat tämän vautin. Ei käy niin. Meikä vaan tulee vahtia tähän. Et sä saaks, että saat kaiken sen. Kyllä, mene nyt sinne. Mä olin vaihtamassa kittyy pääsemästä. Pom. Oon mä kyllä kräppeleitä tän tarvii. Tästä tuli jo kräppeleitä. Ja 2 medaa jätetään siihen, koska mulla on sorpiluise. Grenade. Okei, meikä voi tulla hakea grenade launcheri. Grenade launcheri, meikä voi tulla hakemaan. Heippa!
Tuu kyytiin. Lähetään! Aika hyvin ajettu. Heittämään. Joku ase on David. Niin, sehän oli se Nähätty aseen. sen ase, mikä äsken oli markattu. Mä kattoo. Tarkoitaksas Scoopia tekee vuoden vielä. Tähän crazy. Ota siitä toi auto, minkä mä parkkeerasin tuohon sulle. Niin me ei kattaa tän auto. Siellä pitäisi olla sullekin oma auto. Näistä kuluu nykyään liian nopeasti tää bensa. Näistä autoista. Baby, come back. Wanna be my soulmate, become my. Jäikkä tuuksää. Mä otan sua veneessä. Bam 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 bam. Mä kyllä jätin sulle semmosen Snoop Doggin auton, mutta ei. Niin. Tähän jäi fakkaan. Snoop Doggy bam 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 bam. Butter biscuit. Where is my bag? We are monsters. We are monsters in my Paha. Aikaisemmin. Missä se Henkka vetää? Miten paljon Henkka pelaa Fortnitea päivässä? 2 tuntia sä oot tommosilla leveleillä. Mä en edes pelaa tuntia. Mä pelaan yleensä joku tunnin nykyään Fortnitea. En yhtään niin paljon kuin sä, bro. Bro. Ski. Palaa minigami. Häh? Minigun? Mä tarvin 2 poraa. Mä tarvin 2 poraa-aseet. Poraa-aseet. Want on me. Silläkin on David Shockwave aseen. Onks silläkin tää Kittyn Shockwave Launcheri? Miten? Tämä tannin niitä. Eikö sä voit ottaa? Yes! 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 Jau! Jau! Mä voin ottaa. Mä ammun taittaa siinä. I'm beginning to feel like a raptor.
Pitäisikö ottaa Henkka tää? Ei, mut ne Rocket Glidaan sinut. Tän tilalle. No vois ottaa. Okei, meikä... Joo, käy mulle. Käy mulle. Henkka, mä oon jo tässä. Okei, meet vaan tuohon. Mä olin jo toisella. Kitte pois siitä. Onko sä nyt ihan oikeassa kohdassa, koska mä en ehkä tiedä Ei haluaa. se nyt siihen, kun se pitää mennä tuohon. Ja ihan reuna. Oho. Tipahi. Onko sä nyt ihan oikeassa suunnassa, että pitäisi mennä tonne suuntaan? Kiittö! Mikä tätä mun peli tyy? Tälleen vaan. Tää koko ajan tipahtaa tosta. Kai aika paljon mulla nyt lakaa tää peli nyt. Ai. Onko täällä määtkit? Ei oo määtkittiä. Hyökätään, hyökätään. Molemmat on luvella. Onko täällä? Vähänkö sä pystyt siihen? Kyllä te pystytte siihen. No niin Henkka, oliko sä nyt? Kiitti. Kiitti on vakas tyyppi. Tää sun botti on ihan sairaan kiva tyyppi. Ai ne tiedä mitään, otin vaan mä kyllä liikaa. Musta tuntuu, että toi mahdollisuus on poistettu, Henkka. Joo, mutta Henkka, arvaa mikä musta tuntuu, että toi homma on poistettu, että pystyy grindaamaan siinä. Niin se on poistettu. Anna mulle iso syöttö, Joo. jos sulla jäi. Tästä jää 1. Äiti, mä lopetan vaikka tän pelin. Ja mä lopetan tänne videon tän jälkeen. Rocket Glide. No Henkka, se on poistettu se mahdollisuus. Ai on. No joo. Sulla on grappleri. Ei. No se saatat sitten vahingossa tuolla ehkä vaan. Ihan sitten. Niin, ei olekaan poistettu. Nice. Ei, ehkä vehtele. Ues. Hyvä diili. Eikö ole niin hauska? Henkka, mä löysin laama. Täydellisesti mä tein sulla. Tuu kattoo missä tää on. Onko kivaa siellä vedessä? Onko kivaa siellä vedessä? Henkka, tässä on 1 iso potti tässä. Ja mä tuun Henkka auttaa. Tarviiks Henkka apuja? Koska apu on täällä. Voi vittu. Eikä. Ota ja meidän kulttuuri, kun tuotaan täällä.
Ota mut sisälle. Se veit mun. No, mä olin siinä. Mut toi kittu voi suojaa meitä äsken. Hän näki minua. Sitä saa sut vielä voittua. Nyt meikä pysyy piiloissa, kunnes nää on hoitanut. Me holdaan. Ihan sama. Joo, hyvä. Ota mini. Joo, mä otan. Mä nyt päivän. Jos siellä on. Jos ne tulee tosta läpi, meikällä on ihan valmis tuhon. Ei vittu porraa. Oksit. Mistä? Hei, katso hoosiksä mut. Mistä tuo tuli? Kautaks mä mun kanssa? Niin joo, annaks ne mulle? Ja mistä tuo tuli? Mun se mitä mä ihmettelen ja heti kun mun selitän. Heti kun rampulla hänen. Niin, korjaan se peikkarikin sitten. Mä varmaan sen kanssa, me otetaan sekin vielä. Voitettiinks me? Noniin. Nice. Kiitos. Voitos. Nice. On yleensä parempi minikanilla ihan terämkanilla. Come on. Davis, mun Mitra lähetti tässä sortista, tai tästä sortista klipiä, kun mä vittu klippasin mun Joo, David, mun pitää lopettaa. Sama. Tähän loppuu tää video. Nähdään seuraavissa videoissa.